Mulle etumatka. Mitä? Dadinsarabit tälle moro, ja tästähän on itse asiassa, mä äsken kurkkasin tosta, kun tämän talletuksen loadailin tähän näin, niin viime pelikerrasta on 2 kuukautta. Että tuoda. No niin, katsotaan muistaako vielä näppäimen, että tuoda. Ja piti kurkata tuo viime jakson loppu vielä, niin kun rupesin rekordaa. Niin siinähän me hyökättiin sinne yhteen linnotukseen. Ja opeteltiin tää temppu, jota mä en enää saanut tehtyä. Ei vittu! Eikö joo mitään? Joo, kyllä ainakin alkaa ihan samalla tavalla. Niin, ennen linnoituksia tapettiin ne tyypit, ja sitten me glitsannuttiin sinne veteen siinä lopussa. Ja se on se kattotyöympäristötehtävä. Jos tota noin... mitä helvettiä? Joo, ei. Ei kiinnosta. Täh? Mä painoin ei. Niin mitäs nyt? Aika ajan se heitti mut vaan niinku helvettiin. Älä sitten. On jos nyt osataan uida. Terve vaan! Mennään ihan niinku välittömästi tonne huuttomerkin luokse. Nyt mä yritän tehdä pelkästään näitä storin missioneita. Sen takia mä jätin ton nytte kesken. Onhan tää nyttekin... Tää taitaa olla jakso 18, mä en tiedä yhtään vielä kuinka pitkään tää jatkuu. Ei silleen, että tarvii speedrunnaa, mut että kuitenkin jonkun verran näkyy, että peli on. Niin jos me vetää pelkkiä sidequesteja, niin tämähän tässä alkaa olla joko saman verran jaksoa, kun hitto Platinumin ekas läpipelu, se on kuin 143. Se on pikkasen liikaa erikoida. Ja itseasiassa Vesperiassa, niin joo, siinä on tunnin jaksot. Hei. Ei sinne mitään, et sitä. Mun täytyy kyllä ihan saatanasta hommaa nyt niitä heittoveitsiä. Ja kaikki on sanonutkin, että niitä saa, kun luuttaa noit vartioit. Ja mulle on niitä nyt yhtään. Et niin, pitäsköhän. Tuossa on kuitenkin vartija, jos mä menen siitä, niin taas tulee perseeseen lämää. Ehkä on parempi mennä tästä näin. Paitsi että joko se lähti mun perään vai? Terve vaan, mä itseasiassa tipun täältä vähän niskaan, teikään haittaa. Ja me mennään vähän tähän näin. Yeah, aha! Tää on vanha kunnon mörsäri. Kukahan toi on? Yes, myself, in person. I'm concerned that you don't trust me. Mitä se täällä tapahtuu? Terve vaan. Aha, täällä on jotain salamyhkäisyyksiä menossa. Me vähän niinku mennään noitten perään hyvin todennäköisestikin. Follow the crop from a distance. Itse asiassa te lähette mun messiin. Jos te nyt vaikka voisitte kävellä samaa vauhtia. And you must work hard. You must become hard. Mennään helvettiin, en oo jatkin tässä seuraavaa. I understand. But it's harder than I expected. After you. Noni, menkää sinne. Ei kiinnosta. Mä taidan valkata mieluummin tän näköalareitin. Mä tykkään näistä vaikka näköalareitista. Sardinia, the newest fashions from Milano. Voinkohan mä mennä tästä? What did you call me? Olet liian kaukana. No vittu, mitä niin on tossa noin? Need I go on? Muska pekee! Ei vittu, sinne meni. Äkkii pintaan! Ei kun mä oon pinnassa joo, mut siis kuitenkin. Tonne lähemmäs. No niin, let's go. I am behind him day and night. You wish you could be where I am. Joo, ette nähny. Eiks niin? Hardly. Oho. You listen to me now. Huärät. Mitä kuuluu? Oho. Ja tähän. Mä en sit paljastaa meloonit. Että tota, hei, banjon mies. Missä kasui? Päivä vitsi kerrottu. Siinä voidaan jatkaa eteenpäin.
Ei jumalauta vartioita. Oh. Okei. Okay. Malli on viisas. Ei, en mä nyt sinne halunnut kattoo. Mä haluan äkkiä tänne ylös. En mä halunnut kattoo vaan mennä kattoo. Joo. Päästä mun nyt sinne katolle eka. Oi, äkkiä tän pitkin. Reduce distance. Ei vittu. Nyt tiputtaa jotain vähän. Sitten tänne. Oi vittu, menee hyvin. Terve vaan. Mitä kuuluu Edurelle? Ei tää vähän. Täällähän on tutun näköisiä paikkoja. Tää en tiedä, onko mä ikinä se ollut ennen täällä. Mä oon ihan kujalla, et mikä kaupunki tää se on. Emilio is dead. What? How? Oi, oi. The assassin. The same one who hunted down the vähän passiviettiin kanssa kyllä. En muista kuka sekään oli. Silvio, did you not know? It could be anywhere. It could be here right now and we might not even know. No nimenomaan. He struck Emilio inside his own palazzo. Ah, no niin, Emilio on se, joka myös tapettiin viimeksi. Palazzo. Subtlety, my brothers. We must act now. But Marco, I'm so close. A few more days, if I can just... No. It happens this week. Ah, mikä tapahtuu tällä viikolla, Erdoa? Aha. Pojat päätti jatkaa matkaa. You can ask him yourself soon enough. Nyt taida kyllä. He's here? From Roma? No, mutta tää rahaa on tää messi. Oh, no niin, no nää osaa sentään kävellä tälleen. Kukaan ei onnes huomaa, kun tää on yksi mies seas. Ku on vaan 8KPL Melon. Ja Maisel 1. Toivottavasti. Aha, terve vaan. Ei vittu nyt, hei Banjomies. Banjomies, painu vittuun, hei mitä ihmettä. Mä saan vaan niinku mennä tästä. Ei, en oo minä. Vähän kuumottelee toi mittari. Hommat! Joo, ehkä mä kiipeen katon kautta. No niin. Tollanen muutama sekunti aikaa mennä tänne katolle. Vittu! Okei, okay, nyt on 450 vartijaa näissä perässä vasta. Eiks mä saa nyt hyppää vaikka otte niskaa ja rapeennoit? Mä en ymmärrä tätä tehtävää. Mitä vaan... Eyes are on us. Se on kyllä ihan totta, että tuota... Tää munamies kuolee nyt. Tässä on nyt pieni ongelma vaan, että se tippui tonne. Ei kun jes, jätkät käänty. Täydellistä. Dante, mitä helvetti. Tää Dante siellä tekee, kyllä pitää olla Devil May Cry. Kai mä sanon näin korkea. Joo. Mennäänkö sit mihin suuntaan? Onko se tuoda kaivoa tuolla? Vittu kun meinaa olla vähän nuhaa. Hyvitti koko ajan päristellä. Oho, nyt tän onkin siinä. Onnistaa saa muuttele tän mikin. Oi. No niin. Me halutaan vain palvella jäbää. Okei. Okay. Will die. Aha, näillähän alkaa jotkut vallankaappaus suunnitelmat. Elikkä joku murhataan ja sitten toi pappa menee sen tilalle. Messer Grimaldi. You are closest to Mocenico. Vittu jäätävä ilme. Messe Grimaldi on kyllä nyt murhaajamies. Ja nyt hyvin todennäköisesti mä seuraan noita. Ja tapan jommankumman / molemmat. Molemmat sopii minulle. Terve vaan. Onnes kukaan enää mua, vaikka mä oon tälleen näin.
He may not care to hear what I have to say. Ei haittaa yhtään, vaikka vähän kävelletään kyllä niin niinku amatöörimeininki, joten kaikkien pitäis nähdä mut. Noni, mene vittu! Noni, mene vittu! Ihan oikeinhan meni. En mä huomannut tuossa tällään ihmeen ruohonritti lähdössä ehkä. No nyt vois vetää kaikkien niskaan tästä vaan. 7 hitten playdin joka suunnasta. Jaloista tulee ja joka paikasta. Aika siistit kengä. Siellä on lisää. Siellä on lisää myyntitavaraa. Ei jumala, otetaankin torne. En mä tänne menekään. Vai meikö? Kiertää se täällä. Kipee! Eiku, aha, voi tiputtaa tuon. Hypätään veneeseen. Tämä pikamatka oli. Sinne meni. Ei vittu, eiku jäs. Osas mennä rappusin kunnolla. Oi, kyhny! Eihinkö mä ottaa? Äkki tarvitaan lottoamaan. Rahan tulee, ei voi jäs. No joo, kyllä se kannatti. Nopee, mene. Älä menetä näköhavaintoa hässäkkää. No, mene nyt siihen tolpalle. Sinne vaan! Ja pyörähetään. Yes. No, mitä helvet? Ne on ihan vieras. Pitäis olla mikään ongelma nyt kyllä tähän päin. Okei. Meinaa se lähtee hyppää tonne järveen, on tonne sen. No menee kyllä aika niinku ihme, et toimi missään piilossa. Täällä opetelee täällä kaduille puhuu näin, et joo, nyt murtaa kaikki jolloin sit niinku mestare itte, et joo. I will pray you won't do the same. Sitten mut jööti mies. Mutta mä haluun nähkö, kun toi juoksee mua karkuun ja rypee sinne, et mä tungen mun saappaan se suuhun. Ja siinä on saapassa kuraa. Tää on hyvä, kun nää vielä puhuu koko ajan tolleen. Ei vittu, missä se murhaaja on. Et ne ite on murhaajia. Ja ne pelkää meikää. Ei tässä oo mitään järkeä. Ton mä haluan kyllä tappaa ihan saatanasta. Elikkä tässä ei tarvinnutkaan niinkun niin kuin kuunnella ketään, tai niin kuin vaan kävelee. Ihan vitusti rahaa. Että mä olen joku, oho. Mä olen joku semmoseen. Oi vittu, ei kun joo, entä haittaa mitä sä tipun tänne. Mä olen semmoseen paikkaan, missä tää mun viitta auttaa, koska noit perusvartioita, niitten väisteleminen on. Joten ihan perusvartioiden väistäminen on peli niinku tyhmi juttu. Koska täällä niinku sä periaatteessa kävele missään tänne on suoraan silleen. Ei helvetti. Et välillä on taas ihan niinku full retarded. Ne niinku on unohtanut kaiken, et mitä niille opetettu se jossain vartijakoulussa. Et ne vaan niinku suoraan, et hei toi jäbä murhaston. Ok, jatkakaa. Hei toi näyttää ihan saatanan epäilyttävä. Mitäs mä tapan sen? Okei, no mä saan koko saatanan kaupungin perään. No niin, olisi pitänyt arvata, että tuoda. Entä mä tiedän putkeen voinut mennä. Nyt vaan lähdetään semmoseen kusetusboksiin taas. Nyt älkää heittäkö niitä perunoita muuhun tai mä tipun alas. Mene. No niin, kannattiko tulla siihen? Olisit ehkä halunnut mennä illalla saunaan vaimon kanssa. Et muuten mennyt enää. Nyt kävi näin. Kannatti hoitaa työtehtävät kunnolla, että tuoda. Haista vittu, sinne vaan. Ja tuolla on laatikko. No tää sinänsä aika rutaali, et noi kaskin, jos ne ei ois ollut tossa, niin ne ois selviytynyt. Mä vaan tajun, et missä mä en hypännyt niitten kimppuun, vaan tätä lehvaa. Löi siihen. Vittu on tämmönen Assassin Bureau-paikka tuolla. Nyt kartassa oikealla tuolla ylhäällä. Mut me ollaan menossa tänne huutomerkille. No niin. Lähettikö kohta pois? Niinku on väärä nappi. Joo, eiköhän mennä.
Ei tosta tarvitse mihinkään lähteä tuon warningin. Tai alarmi tai mikä vaan. Se vois pulahtaa vähän tonne. Se on sen verran hyvä keli, että on tuota. Mulla on vähän sellainen fiilis, että tässä on tämmöset ihan jäätävän kokoiset seinät joka puolella, että me ollaan menossa just tonne. Kyllä. Mutta koska olen sentään murhaaja. Ei vittu, ei sitä pääse tohon. Okei. Sit kierretäänkin vähän enemmän. Jos olisi pitänyt mennä tuolta etuomen kautta, niin ne on vähän hölmöä. Tai edelleenkin niitä on murhauspeli, niin miksi pitää mennä aina joku etuomen kautta? Okei, tästä ainakin pääsi kiipeä tähän näin, joka on aika ihme, kun se on kuitenkin saman näkön kohta kuin toi äsken. Joka ei vielä kyllä... Eikö, jes! Päästään! Eiku... Mä oon sinne päin. Paino on oikealle, niin tää lähtee menee vasemmalle. Terve vaan. Et niinku, joo, joka päivä. Ja itte, toimiiko? Miks toi ei toimi koska? Mennä nyt! Ei. Okei, me pitää jatkaa me matkaa. Mä en jaksa mennä tonne uimaan. Nyt näyttää niinku periaatteessa lupaavalta. Paitsi, et ei näytäkään, kun me ei päästä tohon. Joo, eihän sinne mitään mennä. Tämmönen maisemakierros täällä nyt sitten. Montas pommi ylipäät. 12 näitä life-pallukoita. Nyt on vielä toi meidän full synchronization juttu. Mun pitäis muuten joku näistä vartijoista jyräyttää ja kokeilla saako niiltä niitä heittoveitsiä. Ja jos saa, niin sit pitää ottaa ne täyteen. Saisko tästä mennä ylös? No, ainakin ennen on saanut mennä tänä näköisestä kohdista. Miksi nyt saisi? No en tiedä. No, menee oikein se suuntaan edes. Okei, me pitää hyppää tonne sisään. No sekin parempi vaihtoehto kuin, että mentäis sen hiton etuomen kautta niinku. Muutamaa paikkaa ollaan tosiaan menty. Hei, minä olen koko maan tunnetun salamurhaaja. Joo, no siinä kohtaa on mennyt jo joku ihan saatanasta pieleen, jos sä oot oikeasti kaikkein tunnetun salamurhaaja. Hyi vittu, mä kuolen! Eikö ei kuollutkaan? Noniin. Ja sit se, että mennään vaan kaikista etuovista sit siinä kohtaa, kun joka paikassa on sellainen warning, dead or alive, motherfucker. Sellainen lappunen siellä, että tämä jos näette, niin saatte lynkata etidoida. Niin sellaisen maineen hommaa murhaajana, niin ei välttämättä mene mitenkään ihan super hyvin. Mennäänkö me oikeesti taas hitto etuovesta? No mennään. Hei, terve vaan, täällä on vielä oikein etuove avattu mulle. No niin, lesbo. Ei kun voi jumakaata. Tää onkin näitten meidän jätkien linna. Ihan turhaa koko ajan yritin sniikkaa tänne. Terve vaan. Baby, oho. Desolato, mia cara. Vorrei pakko taas röhittää jotain. Antonio, it's urgent. Antonio, let mennä puhumaan. Ezio's here. Ihana. Ihana somelainen Ezio. Paitsi, että ehkä vähän kyllä italialainen. Ezio, is everything all right? Carlo Grimaldi and the Barbario are in league with the one they call the Spaniard. They're going to murder the Doge. They will have all of Venezia, their entire fleet in their grasp. And they call me a criminal. Then you'll help me. You have me on your side, brother. And the support of all my men. And women. Grazie, women. Yeah. Ezio, I must warn you. It's not going to be so easy this time. Palazzo Ducale is the most heavily guarded building in Venezia. Nothing is impossible. No taas, just se mistä. This is why we like you, Ezio. Niin se, että kun Ezio pystyy penetroimaan mitään vaan, sen takia naiset tykkää. Eihän se just sanokin tuossa. Minun ei tarvinnut edes itse keksiä sitä. Joo. Niin nyt tulee just tällainen. Joo, tonne ei pääse mitenkään. Mennään vaan. Et joo. Kyllähän tämä tästä, että tuota... Vittu on kun Applen päivitys paskaa ja jos on tuohon roudulla. Tämä klikkaa siihen, että...
Haista vittu. Siis se oli toi hiton, mikä toi quick time player, niin se koko ajan jeho. Saadaanko mennä kattojen kautta? Ei kai toi Fagotry jätkää mun peräs. Mennätkö kiipeä? Men like Carlo Grimaldi and Marco Barbarigo. No eihän siinä. Pysy peräs paskaa. Sit mä tipun itse alas. Kyllä. Okei, tää kertoo jotain ihan älyttömän täällä. Oi vittu, jäbä onkin nopee. Mulle etumatka. Mitä? Oho. Et osannut vissiin uida. Joo. Ja mä nyt en ihan oikeesti tollasta loppuen kyllähän odottanut tälle tehtävälle. Kokeillaan se. Kokeillaan se uudestaan. No tää meni kans ihan hyvin. Niin no kyllä periaatteessa voidaan juosta tästä. No joo, no mennään ehkä mieluummin tonne katolle. Mä kyllä jännin tämmöset parvekkeet, vai miten onhan molemmin nää parvekkeet, missä on hirveesti jotain kasveja. Eihän tohon voi mennä kävelee tai mitään. Mielenkiintoinen. Kato ne katon, onpas lähellä tää paikka, mihin pitää mennä, mutta se onkin tää hiton Antonio. Joka ei osaa uida. Mä haluun heittoveitsii. Mun on pakko päästä ostaa niitä jostain, jos niitä ei oikeesti. Jos mä en löyä niitä mistään. Nämä on me itseasiassa kokeilla. Oh, no niin, no nythän se tuli sieltä se assassinetti. No niin. Loot. Mitä sieltä saa? Ei sieltä kyllä noita heittoveitsiä saanu. Okei, no. Olkoon siin. Kenet mä mukaan nyt assassinettaan, kun tossa lukee tolleen. No joo, en välttämättä ketään. No niin, no täällä onkin ihan saatanasta vartijoita. Nyt maistuis kyllä taas ne heittoveitset, että ei sen puolelle. Voi vittu, en oo täällä. Ei. Okei. Okay. Ne vielä usko. Tyhmät paskapäät. Ja uusi yritys eri suunnasta. Mihin mä pää? Ei vittu, täällä on paljon vartijoita. Vittu ois siisti, jos tää oikeesti ois niinku... No välillähän tää onkin niinku oikeesti salamurhaus, mut sit... Vähän liian suuren osan ajasta tää on tällaista niinku tapa kaikki. Ei se oo salamurhausta. Restricted area. No haittaakos tuo nyt mitään näköjään? No vissii. Mä haluan kyllä päästä takas tonne katolle, mä muuten kiipesin äsken ihan turhaan. Mene. Aha, no kyllä sä nyt kiipet niitä ikkunoita, äsken et kiivennyt. Missä helvetissä se Antonio on? No sinänsä ihan sama. Mene siihen tolppaan. Ei vittu. Kaikki nää hiilausjutut menee hukkaan. Mitä on mulla pää Antonio? Sä et vissiin tajuu yhtään, että pitäis mennä tonne katolle. Niin no en mäkään kyllä siellä nyt oo, kun mä feilasin. Mut ei tarvi seuraa, jos meikä feilaa. Kun jos meikä sanoo, että seuraa johtajaa ja mä jyrähän avantoo, tuukko sä niinku peräsjäbä? Tuutte target. No niin, ala tulla nyt sieltä. Kyllä toi varmaan sinne avantoon tulis. Saankohan me tappaa kaikki täältä? Se on niinku tuo suunnassa targetti. On ehkä helpompaa mennä murhaan näin muutama jääpä. Mut jos toi oikeesti näkee mut, että peli on rikki.
murskaat sitä asiaa mukavasti. Älä nyt vittu. Tipu alas. Nyt antakaa niitä heittovitsiä. 3 rahaa, jees. Monopoli rahaa tulee sieltä. Tää jääpä kuolee seuraavaksi. Onneksi ei nähny. Onneksi. Tuo Antonio. Vaan munailen tuon perässä. Nyt. Ei vittu. Nyt. Älä tipu! Sinne meni. Yritin ottaa kiinni. Ei onnistunut. Ette hälytys, homo. Homo! No niin, Lesboa, nyt tullaan kusessa. Aha, terve vaan, ei kun hyvin. Paljon mulla enää näitä hiilasuttuja, no 4. Ja ei olla aloitettu vielä tehtävää. Missä päin toi Antoni on? Se näyttäis olevan niinku tuolla rakennuksen toisella puolella. No niin. Niin no joo, se on hypännyt veteen, se on tappanut itsensä. Et ihan hyvä olla siinä. Siellä veden tuntumassa siellä, se on ihan hyvä paikka. Varsinkin jos tolleen niinku ei osaa uida ja muuta sais sen. Päästäis kävi pikkuhiljaa tonne. Nää kyllä niin helvetin vaikeet nää tehtävät jotkut. Mihinkäs mun nyt oikein on päästävä niinku tää? Pöp. Siis tohon keskelle vai? Okay. Täytyy niinku löydä reitti, miten pääsee tänne. No, esim. Etuovi oli auki. Olisiko se hyvä? Haista paskaa! Aha. K.O. Yes! Nyt sieltä tuli vihdoinkin yksi. Se menee heti seuraavaan jätkään. Mun on pakko sanoa, että lisää noin mun lemppari aseet. Hei, täällähän on collectiblejä. Voisin ihan vittuulu vois keräillä yhden. Siis pitäis mun mennä tuohon keskelle. Ihan piece of shit. Ei ku cake. Lähetäs yrittää. Eiku, onks tääkin nyt joku tällä hiton tori vaan? Mä ihan turhaan munailin tää. Ei vittu! Muijat messiin. Riittäis mä juoksen tähän. Mitä? Eli se niinku riittää, että mä vaan juoksin tähän. Aaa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 a
En kuuntele, en kuuntele. Va bene. We'll try the front door as well, Viisas puerse. Kiitos, Edgar.